Ja kiekkometsu jälleen kerran paikan päälle. Viime lähetyksestä pitkä aika, mutta takas ollaan tultu. Tänään otetaan aiheeksi draft, koska eilen on käyty Torontossa draft lottery, jossa arvottiin 14 ensimmäistä draftivuoroa. Kaikki playoffien ulkopuolelle joukkueet oli mukana arvonnassa. Suurimmat mahdollisuudet ykköskierroksen ykkösvarauksen oli Toronto Maple Leafsillä. He myös saivat sen, joten wow! Sori, mä oon Toronto-fani, mä en voi sille mitään. Historiallista oli myös se, että ensimmäistä kertaa mukana oli kaikki kanadalaisjoukkueet. Kaikki kanadalaisjoukkueet jäi tänä vuonna Stanley Cup playoffsien ulkopuolelle. Ja se on ollut melkoinen kriisi Kanadassa. Ja sitä varmasti haluavat draftin avulla muuttaa jokainen näistä joukkueista. Mä en ota tässä rankingissa tai veikkauksessa, mock draftissa, miksi tätä nyt halutaankaan kutsua. Mä en ota huomioon sitä, että tässä saatetaan tulla treidaamaan pikkejä päikseen, jne. Mä otan nyt ne top 14, jotka on tähän asti valittu, ja me näillä mennään. Katsotaan vähän, miksi mä oon valinnut heidät tietyille paikoille. Suomalaisista tietysti ilostaa, että top 10 mahtuu munkin listalla 3 suomalaista. Moni saattoi ehkä odottaa, että mä suomalaisena veikkaan, että Patrik Laine menee numerolla 1. Mä en näin veikkaa. Aloitetaan. Ensimmäisenä siis Toronto Maple Leafs, joka sai kerrankin kiekkojumala puolellensa ja sai numeron 1. Ja heille valinta kohdistuu. Ja se on aika helppo valinta. Se on ollut koko kauden numero 1 kaikissa rankingeissa. On dominoinut kaikilla tasoilla, missä on tänäkin vuonna pelannut. Paria viikkoa vaille, että jos päässyt jo viime vuoden draftiin, joten sinänsä mies on vähän vanhempi kuin aika moni muu tästä draftiporukasta, mutta silti. Numero 1 Toronto Maple Leafs valittee Austin Matthewsin, jenkkisentterin, joka valitti melkoisen mielenkiintoisen tien ja meni pelaamaan Sveitsin liigaa miehiä vastaan, jotta ei tarvitse junnusarjoissa pelata, ja varmaan ainakin massiakin tuli enemmän. Zurich Lions ja Mark Crawfordi oli valmentamassa, joten tuttu Stanley Cupin voittanut valmentaja vielä johdattamassa häntä kohti uusia uljaita tekoja. Mies pelasi 36 peliä Zurichissä ja teki niissä 24 plus 22 on 46, joten dominoi miesten sarjaa Sveitsissä. Toki Sveitsin liigan tasosta voidaan olla montaa mieltä, mutta kyllä se on sen verran kova taso ja se on miesten sarja. Mies pelasi myös alle 20 maajoukkueessa ollen jenkkien parhaita pelaajia, ellei paras, 7 pelin 11 pinnaa, joka pelissä maali, eli 7 maalia ja 7 ottelua. Tai ei tainnut olla joka pelissä maali, mutta kumminkin. Ja tulee pelaamaan kaiken lisäksi vielä tämän vuoden MM-kisoissa USA miesten joukkueessa, joten ehdottomasti Patrik Laineen ohella mielenkiintoisin pelaaja seurata MM-kisoissa. Mies on iso kokonaan, 188 senttinen, 88 kilonen. Mies on kaikkea, mitä Toronto huutaa ykkössentteri paikalla. Heillä on Matsudinin jälkeen ollut ykkössentteriä. Nyt heillä sellainen todennäköisesti on. Miehellä on myös sukujuuria Mehikossa, joten sekin on hauska pikku nippelitieto miehestä. Vertauskuvan olisi, että häntä on veikattu, että hän olisi vähän tämmöinen Jonathan Taves, Anze Kopitar-tyylinen pelaaja. Jos on edes lähellä niitä kahta, niin Toronto tulee saamaan mielettömän vahvistuksen. Numerolla 2 draftissa nousi lotteryssä ja sai oikein onnenpotkun Winnipeg Jets. Ja Winnipeg Jets saa mun rankingissa joukkoihinsa Teemu Selänne 2.0. Ehkä yhden kaikkien aikojen parhaimman maalintekijän, joka Suomen maalta on koskaan tullut, Patrik Laine. Patrik Laine, jota on joku yrittänyt vähän nostaa listoissa, jopa numeroksi 1. On aivan uskomaton pelaaja. Mä en muista edes, koska mä olisin Ovechkinin jälkeen, onko edes nähnyt tuommoista laukausta, rannenlaukaus, lämmi, one-timer, mistä vaan asennosta, ja hän saa aina loistavan laukauksen aikaiseksi. Ja jotta se ei riittäisi vielä, hän osaa myös rakentaa peliä, hän on parantanut puolustuspeliä huomattavasti. Hän on aivan hillittömän kokoinen, 194 senttinen, 95 kilonen. Hänellä on tilaa kehittyä, hänestä saattaa hyvinkin tulla koko draftin paras pelaaja. Hän on kuitenkin laituri, joka laskee aina ihan minimaalisesti osakkeita, vaikka laiturit ovat tärkeitä myöskin, mutta laitureiden ympärille harvoin Stanley Cup-joukkueita rakennetaan. Tämän takia Matthews on edellä. Matthews on jenkki, joka vaikka eletäänkin 2016 vuotta, vaikuttaa hieman, ja Matthews on sentteri, mitä Laine ei ole.
Jotkut on puhunut, että Lainetta pystyttäisiin ehkä muuntaan sentteriksi. Mä itse en näe hänessä ehkä sitä potentiaalia, mutta mitä mä näen hänessä on yli 40, ehkä jopa 50 maalin mies NHL. Ja Winnipeg Jets saa tästä aivan älyttömän vahvistuksen. Numerolle 3 nousi draftissa onnellisesti Jarmo Keikäläisen johdattama Columbus Blue Jackets. Columbus, joka varmasti olisi toivonut saavansa sentterin itselle Ryan Johanssonin lähdön jälkeen, mutta saavat aika lailla jäätävän vahvistuksen myös Suomen toisen pelaajan, Suomen ylpeyden, alle 20 maailmanmestaruuskisojen pistepörssin kärkinime Jesse Puljujärvi. Jesse, joka kävi myös pokkaamassa alle 18-vuotiaiden maailmanmestaruuden, ja on vielä hieman epäselvää, saatetaanko hänet valita jopa miesten maailmanmestaruuskisoihin, jolloin hän pääsisi tavoittelemaan sitä kruunua, eli miesten maailmanmestaruutta, ja ollen näin kaikkien aikojen ensimmäinen jääkiekkopelaaja, joka voittaisi 18-set, 20-set ja maailmanmestaruuden. Mies on myös aivan hillittömän kokoinen, 190 senttiä, 91 kiloinen, osaa puolustaa loistavasti, osaa rakentaa peliä. Peliäly on jotain ihan mieletöntä, kahteen suuntaan osaa pelata. Ja tässä pelaajassa mä näen jopa mahdollisuuden siirtyä sentteriksi. Hänellä on niin paljon peliälyä keskellä pelata. Hän on kuitenkin todella vastuullinen puolustussuuntaan. Jesse Puljujärvi, Columbus Blue Jackets, numero 3. Numero 4 luelle, kiitos vasta, jäi Edmonton Oilers, jota koko NHL pelkäsi, että voittaa jälleen ykköskerroksen ykkösvarauksen. Näin ei tänä vuonna käynyt. Se tuski harmittaa tänä vuonna Edmontonia huomaa hirveästi, vaikka toki Austin Matthews on lähellä franchise-tason pelaajaa. Tämä joukkue, jos joskus tarvisi puolustajaa, se on nyt. No, Edmonton on tarvinnut puolustajaa jo 50 vuotta. Ja tänä vuonna he sellaisen saa. Numero 4 draftissa tulee menee mun listoilla Geometry. Mä en tiedä, mistä mä Geometryn saa. Jacob Chychrun, Sarnia Stingin pakki, joka pelasi myös alle 18-vuotiaiden kisoissa. On selvästi tämän draftin paras pakki. On yritetty saada vähän controversia aikaiseksi, että onko hän tämän draftin ykköspakki. Mä väitän, että on. Mä en ole ihan mahdottoman paljon nähnyt Chychrunin pelejä. Mä oon nähnyt sitä 5-6 kertaa peliä. Ja plus kaiken maailman highlight-pätkät sun muut. Iso kokoinen 188-senttinen pakki, 88-kilonen. Aivan, mä harvoin näen puolustajalla noin upeata luistelua. Hän tekee luistelusta suorastaan taidetta. Hänellä on kohtuu hyvä kuti, se on aina tarkka. Hän osaa myös puolustaa, pikkusen fyysisyyttä parantaa vielä omassa päässään. Hän on rauhallinen, hän on todella hyvin balanssissa ja harmoniassa oleva puolustaja, ja näin Edmonton Oilers saa joukkueelleen ykköspuolustajan. Onko hän ensi vuonna valmis NHL? En ihan usko, saattaisi olla, ja jos joku tästä draftista on, niin se on kyllä ehdottomasti silloin Jacob Chychrun, ja näin Edmonton Oilers ja Jacob Chychrun. Numero 5, kanadalaisporukka. Kanadalaisporukka jälleen kerran, ja tämän joukkueen nimellä Vancouver Canucks, joka tippui vähän Lotterin myötä. Onneksi ei tuon enempää. He draftaavat numerolla 5 sentteriksi tällä kaudella siirtyneen Pierre-Luc Dubois, joka aloitti kauden vasemmalla laidalla Cape Breton Screaming Eaglesissa QMJHL:ssä, mutta siirtyi loppukaudesta sentteriksi ja paransi kipeästi osakkeita. Jotkut huuteli jopa sen takia, että siirtyi sentteriksi muun muassa, että hänestä tulisi draftin numero 3. Ihan niin korkealle mä en tätä kaveria näe, mutta mä näen hänet todella loistavana pelaajana. Hän on lähestulkoon vuoden nuorempi kuin esimerkiksi Austin Matthews, 191 senttinen, 91 kiloinen. Hän dominoi tuolla koolla QMJHL:ssä tällä kaudella tehden 62 pelissä 99 paunaa. Se on hillitön määrä, ja tästä saa kyllä Vancouver erinomaisen rakennuspalikan tulevaisuutta varten. Joskin, jos nyt puhutaan, vaikka mä sanoin, että mä en tässä lähetyksessä ota huomioon sitä, että tuleeko treidejä. Tässä on mun mielestä se ainoa pelaaja, joka saattaa olla kohteena. Mä uskon, että Montreal Canadiens, joka varaa numerolla 9, on kiinnostunut Pierre-Luc Dubois'ta niin paljon, että saattavat harkita ja kysellä Vancouver Canucksilta pikkien vaihtoa ja päälle tietysti huimaa hintaa. Pierre-Luc Dubois olisi täydellinen vahvistus ranskalais-kanadalaisen Montreal Canadiensiin, joka myös huutaa ykkössentteriä. Numero 6 varaa Calgary Flames, eli jälleen kerran kanadalaisporukka.
joka ehkä hieman floppasi siihen nähden, mitä itse olisin tällä kaudella odottanut. He tarvitsevat hyökkäykseensä lisää vahvistusta, ja sen he saavat varaamalla jenkkipelaajan London Knightsista, 18-vuotias tietysti, 185-senttinen, 88-kilainen Matthew Tkachuk, kuuluisan Keith Tkachukin poika, joka on ollut London Knightsin kärkipelaaja, pelannut Christian Dvořákin ja Mitch Marnerin kanssa aivan huikean kauden. Oli samoissa pistemäärissä tuon Austin Matthewsin kanssa alle 20 kisoissa, on todellakin repinyt kappaleiksi koko OHL, 57 peliä, 107 pistettä. Ja tämä on siis runkosarjapisteet, playoff siellä jatkuu siis edelleen, joissa on tullut 14 peliä jo 33 pistettä, joka on ihan hirveä määrä. Vähän kaiken tyyppinen pelaaja, on taitava, mutta osaa myös tuon gridin peliä. Tämän takia Calgary Flames saa aivan jäätävän vahvistuksen tuosta pelaajasta. Numero 7, Arizona, joka tietysti pettyi, koska odotti pääsevänsä jollain ilveellä kautta järjettömällä onnella kautta maksamalla Gary Bettmanille miljoonia. Numero 1, jotta olisi saanut kotipoikansa Austin Matthewsin kotiin. Näin ei käynyt. Numero 7 on numero. He tarvitsevat puolustuslinjaansa apua. He tarvitsevat sitä paljon enemmän. Hyökkäyksessä on kuitenkin Anthony Duclair, on Christian Dvořák ja on Max Domi ja kumppaneita, joten se on huomattavasti paremmassa jamassa. Kenet he tulee draftaamaan? Mä veikkaan, että se ei ole vielä suomalainen, vaan se on venäläinen. Venäläisten ykkösnimi tähän draftiin, Mikhail Sergeyev. Isokokoinen pakki, jolla on helvetillisen hyvä kuti ja tulee olemaan ylivoima viivaan tuolle joukkueelle tulevaisuudessa enemmän kuin hyvä. Pelasi tämän kauden OHL:ssä Windsor Spitfiresissa 67 peliä, 57 bongoa, joka on enemmän kuin hyvin pelaajalle, joka on puolustaja. Todella iso kokoinen, osaa käyttää vielä kokoonsa todella hyvin hyväkseen. Kuten puhuinkin, niin veto on loistava. Luistelu on parantunut huomattavasti tämän kauden aikana, ja hän ja Olli Juolevi on taistellut tässä siitä draftin toisiksi parhaimman pakin paikasta. Juuri ja juuri veikkaan, että Mikhail Sergeyev vie tuon, ja numerolla 7 Arizonaan matkaa siis Sergeyev. No, seuraava nimi on Buffalo Sabres, numero 8. Heillä Rasmus Ristolaisen johdolla tulee olemaan suomalainen ykköspakkipari, Rasmus Ristolainen ja numerolla 8 varattava Olli Juolevi. Näin mä veikkaan. Olli Juolevi sopii kaikilta ominaisuuksiltaan pelkästään jo Ristolaisen pariksi loistavasti, mutta myös Buffalon pelityyliin enemmän kuin hyvin. Juolevi pelannut loistavan kauden London Knightsissa, 57 peliä, 42 pistettä, playoffeissa 14 peliä, 11 pistettä. Playoffeissa ei ehkä ollut niin hyvä kuin mitä hän on ollut esimerkiksi runkosarjassa, puhumattakaan 20 kisoissa, jossa hän taidettiin valita turnauksen parhaaksi pakiksi, oliko? Taisi olla. Kaikin puolin järjettömän hyvä pelaaja. Mä näen hänessä niin paljon samaa kuin Olli Määtässä. Ehkä sillä, että Olli Määttä on puolustussuuntaan pikkusen parempi, mutta Olli Juolevin peliäly on taas huomattavasti, en mä tiedä huomattavasti, mutta paljon parempi kuin mitä taas Määtällä. Kumpikin vielä London Knightsista, että siinä yksi yhtenäinen tekijä lisää. Numero 8 Buffalo Sabres varaa Olli Määttä. Numero 9 on sitten Montreal Canadiens, joka olisi halunnut varmasti numero 5, jotta olisi saanut Pierre-Luc Dubois. Ja tämä on, mulla on semmoinen jotenkin sellainen kutina, että he yrittää treidata sitä. Mutta jos he eivät siinä onnistu, he saavat silti loistavan, he tarvitsevat sentterin. Se on aivan selvä asia. Ja mä veikkaan, että se on kanadalainen, Ontariosta kotoisin oleva Michael McLeod, joka pelasi OHL Mississauga Steelheadsissä. 18-vuotias, 189 senttinen, eli iso kokone, omistaa hyvät taidot, omistaa hyvän kiekon suojaamistaidon, on osaa luistella loistavasti. Hänellä oli ikävä loukkaantuminen loppukaudesta, joka vähän söi häneltä ehkä sijoitusta, mutta siltikin numero 9 on loistava sijoitus, puhumattakaan siitä, että Montreal Canadiens saa tästä itselleen erinomaisen pelaajan. Numero 9, Mike McLeod. Numero 10 varaa Colorado Avalanche. Avalanche, miten nyt haluakaan sanoa. Ja mä vaikka tässä tulee draftin yllätys, NS Rising Star. Toki moni on häntä aika korkealle osannut sanoa, mutta mä veikkaan, että hän tulee nousemaan jopa näin korkealle. He tarvitsevat puolustusviivaansa apua. Heillä on hyökkäys kyllä jo nyt kunnossa. Se on ihan kipeä. Puolustusviivaa he tarvitsevat osaavan pelaajan, jonka hyökkäyspeli on loistavalla tasolla, mutta mieluiten puolustaja, joka saisi myös vähän puolustaa, sen he saavat kanadalaisesta New Westminsterista kotoisin olevan Dante Fabro. Mies on yksi tämän draftin nuorimpia pelaajia,
erittäin luotettava kahden suunnan pelaaja. Pelasi Jenkkien pikkuyliopistosarja Pensington Weissä 45 peliä 67 paunaa. Sitä ei niin paljon seurata kuin mitä seurataan Kanadan juniorisarjoja tai sitten Jenkkien yliopistosarjaa NCAAtä. Mutta hän on todellakin näyttänyt, sit varsinkin tuolla alle 18-vuotiaiden kisoissa Kanadan porukassa, hän pelasi 7 peliä ja niissä 8 pistettä, joten hän on mahtava, mahtava lupaus. Jotkut on miettinyt hänen kokoonsa, hän on vain 184 senttinen, mutta hän on kyllä pystynyt näyttämään fyysistä pelaamistaankin erittäin paljon ja näin. Mä veikkaan, että Colorado vain sen takia, että he tarvitsevat puolustusta, ottavat Dante Fabron numerolla 10, josta päästään numeroon 11, josta löydämme tämän draftin tippujan. Mä en haluaisi sanoa, että hän on just tää on se tippuja, mutta hän on mun listalla. Hän on William Nylanderin pikkuveli Alexander Nylander, joka menisi tämän mukaan numerolla 11, ja joukkueena olisi New Jersey Devils. New Jersey Devils, tai ei tarvi puolustajia, niitä heillä on Damon Severssonin, Adam Larssonin ja kumppaneiden johdolla. He tarvitsevat hyökkäyspään osaamista, ja jos käy niin hyvä onni heillä, että Alex Nylander löytyy vielä draftilistoilta tuossa vaiheessa, he saavat aivan kipeän lupauksen. Totta kai Toronto-fanina mä haluaisin nähdä Alex Nylanderin Maple Leafsissä, mutta mä en oikein vaan näe, että Toronto pystyisi treidaan appuja tai treidaa ylöspäin Pittsburgh-pikkiään, että he saisivat Nylanderin. Ja näin New Jersey Devils saa loistavan pelaajan. Nylander, joka pelasi Mississauga Steelheadsissa Mike McLeodin kanssa. 57 peliä, 75 pongoa. Pelasi 20 kisat, 7 peliä, 9 pistettä. Pelasi 18-vuotiaiden kisat, 7 peliä, 11 pistettä. Ihan kipeä hyvä juttu. Missä hän tulee pelaamaan ensi kaudella? Tuleeko hän pelaamaan tuolla Röglessä vai tuleeko hän pelaa OHL:ssä vai tuleeko hän pelaa jo jopa AHL:ssä, se jää nähtäväksi. Mä veikkaan numero 11 New Jersey Devils, sinne menee Nylander. Numero 12, jälleen kerran Canucks-seura. Canucks-seura Ottawa Senators, joka tarvitsee myös hyökkäyspäähän vahvistuksia, tarvisi kyllä puolustuspäähänkin, mutta puolustukseen ei löydy ehkä semmoista nimeä, jota mä uskaltaisin nostaa näin korkealle, eli numerolle 12. Näin mä veikkaan, että St. Albert Canadasta tulee drafti numero 12, jonka nimi on Tyson Just. Sentterilaituri, joka pelasi myös tuolla Jenkkien junnusarjassa, ei NCAA:ssa, vaan BCHL:ssä, 48 peliä, 104 pistettä, se on ihan järjetön lukema. Pelasi myös alle 18-vuotiaiden kisoissa ollen yksi koko turnauksen parhaita pelaajia, 7 peliä, 15 pistettä. Ensi kausi North Dakotan yliopistossa, ellei jotain ihmeitä tapahdu, mutta tästä saa ottavaa ihan kipeän vahvistuksen hyökkäyspäähänsä, ja hänestä voi tulla todellinen steal of the draft, ellei se ole sitten seuraava pelaaja, joka olisi numero 13 draftissa Carolina Hurricanes, joka on omistaa nyt aivan mielettömän hyvä hyökkäyspään materiaali, tarvitsee nyt todellisen taitopelaaja, joten tätä heille tarjotaan tässä. Ehkä yksi draftin pienimpiä miehiä, joka tiputtaa hänen sijoitustaan, totta kai vähän, mikä mua ärsyttää henkilökohtaisesti vitusti, mutta näin se vaan yleensä tuppaa menee. Näen tässä pelaajassa pikku Mitch Marneri, näen jopa seuraava Patrick Kanein. Pelaajan nimi on Clayton Keller, 178-senttinen mikkihiiri. Hänessä on kaikki, mitä Carolina tarvitsee. Huikea peliäly, vielä huikeimmat kädet, viimeistelytaitoa, nopeutta. Hän on jenkki. Hän on siis, what? Mä itse olisin toivonut, että Clayton olisi ollut paljon korkeammalla, mutta mä en vaan näe. Mä luulen, että jostain vitun ärsyttävästä syystä hän tippuu. Ja Carolina Hurricanes nappaa itselleen mahdollisesti jopa seuraava Patrick Kane, Clayton Keller ensi kaudella Bostonin yliopistossa. Seuratkaa häntä. Ja viimeinen, Boston Bruins, jolla taisi olla 1% todennäköisyys voittaa NHL-drafti. No ei voittanut, piti paikkaansa, eli numero 14. Jäi jälleen kerran ikävästi pois playereista. Tarvitsevat joka puolelle vahvistuksia. Tarvitsisivat sitä kyllä tuonne puolustuspäähän. Siltikin mä veikkaan, että he varaavat drafti isoimpiin kuuluvan, ellei, no on se nyt ainakin ykköskerroksen isoin pelaaja. Centerin, joka pelasi Winston Spitfiresissa 59 peliä, 74 pistettä, 198 senttinen järkäle, jolla kuitenkin on taito. Logan Brown tulee olemaan Bostonin varaus. Hän on syntynyt
Raleighissa USAssa, mutta omistaa myös Kanadan kansalaisuuden. Vaihdellut hirveästi, hän on välillä ollut lähellä top 10 draftilistoilla, mutta nyt hän on tässä listassa, joka on tietysti maailman paras lista, eli NKR kautta kiekkometson lista. Numero 14, Logan Brown, Boston Bruins, siinä top 14 lista teille. Mitä mieltä olette, löytyykö sinne nimiä? Täytyy sanota, että siellä olisi honorary mentioneita, siellä on Rubsovia, siellä on Charles McAvoyta, siellä on Jake Beania. Siellä olisi tosi monta, jotka voisi nostaa tuohon sanotaan 11-14 alueelle. Mutta tosi vaikea oli yrittää tehdä tätä listaa, mutta tässä se teille on. Näin tulee NHL drafti menee, jos tradeja ei tapahdu. Jos jotain tapahtuu, se on, että Toronto nousee tuohon 11-14 listoille, tai Montreal pystyy rakentamaan paketin, jonka kanssa, jolloin he pystyvät Vancouverin kanssa tekemään trade, koska he haluavat enemmän kuin paljon Pierre-Luc Dubois. Tässä kiekkometso kiittää kuittaa. Draftin top 14 on teille selvillä. Voitte kiittää sitten kesäkuun lopussa, kun drafti on käyty. Kato niin, kun mä tiesin tämän jo. Näin. Palataan seuraavan kerran. Kun palataan, en rupea lupaa mitään. Kiekkometso kiittää kuittaa. Moro!